on Sigma Boss. Kuunnelkaa sirhaluukeittaa kaavit, rikolliset! Mä ootte vankilaan! Mä oon Sigma Boss! Mä oon Sigma Boss! Sirhaluukeittaa kaavit, kuulitteks te? Mä tuun sille, Siiri! Sigma Boss. Ai miten kaunis minä olen, Siiri, enkö olekin? Joo. Jos poliisi vie mut sieltä putkaan, niin poliisit lähtee vankilaan. Kuka on Juhani Sigma Balls? Ai mitä musta tuli Sigma Balls? Niinkö? No, tänne kirjoitti ihmiset mulle Sigma Balls, nuoriso huusi mulle tuolla Sigma Balls. On sit musta tuli Sigma Balls. Ja ihmiset halus kuvaa ja huusi Sigma Balls. Te todennäköisesti tunnette Juhani Sigma Ballsin vähän kyseenalaisista TikTokeista. Mutta Juhanihan on tehnyt vaikka mitä. Esimerkiksi ollut ennätystehtaassa ja juonut 3 litraa mehua. Nom nom. Erittäin mahtava fiilis. Aivan mahtava. Itsehän ensimmäisen kerran kuulin Juhanista ja Siiristä tästä vessakeissistä, jossa Juhani ja Siiri menee vessaan, sit Juhani vähän heittelee settiä ja no, jotain tapahtuu. Tehdään semmonen kunnon pornovideo, mikä näkyy kaikki. Ei todella. Päästään Pornhubiin. Eikö Siiri halua näyttää katsojalle parasta? Lopetta. Mitä miehet halajaa? Etkö sinä halua näyttää? En oikein. Karvaisia kiveksiä. Haisee niin ihanalta. Haiseeko Siiri? No et on varmaan moneen 70 vuoteen pessyt. Voi olla, että viimeksi vuonna 70 äiti on pessynyt. Voi olla. Olla, kuuluuko ääni sinne? Mulla on ilma vessassa. Kuuluu kyllä sinne se ääni. Kohta tapahtuu jotain ihanaa. Ihan varmasti kuule kuuluu. Avaako Siiri sakset? Okay. Nyt Siiri ottaa housut pois. Hei, Juhani, mä voin vielä voin sammuttaa. Mitä? Jos te Juhani nyt et ole hiljaa. Pitipä Siiri myös invavessassa lauluesityksen. Täällä pohjan tähden alla, korkeimmalla kukkulalla, katson kauas kaukaisuuteen, mä oon kapellimestari. Tulet uniin uudestaan. No kuten te saatatte kuvitella, jos te pidätte livestreamin, jossa te meette invavessaan vähän puuhaileen jossain tommosella julkisella rautatieasemalla, niin joku soitti paikalle poliisit. Miettikää nyt, jos te pitäisitte tommosta liveä jossain niinku tommosessa paikassa, mihin on tosi helppo tulla julkisilla, niin kyllä nyt joku tulisi sinne häirittää. Väärä ilmiö antaa kysymyksessä. Olinko mä nätisti invavessassa? Olinko Siiri? Mä sanoin senkin poliiseille. No olinko nätisti? Ei mun kaikille tarvii kuuluttaa sitä. Poliisi sanoi, että ihmiset oli muka huolestunut meistä. Ei meistä tarvi olla kukaan huolestunut. Sitten kysy kauan mulla on tunnettu Siirin kanssa. Juhanilla tuntuu olevan vähän historiaa tommosesta, että se heittää vähän pervoa kommenttia julkisella paikalla ja sitten Siiri näyttää siltä, että se ei ollenkaan haluisi olla paikalla. Mut toisaalta kyllä Siirikin välillä heittää takaisin. No onko sulla valtava pippeli, Juhani? Sano nyt. Mikä on valtavaa, mikä ei. Onko sulla valtava Josta vertaa kärpäsen pippeliin, niin se on varmasti iso. Siiri, vielä mun ilmat tulee, kun on kyse Siirin pippan hajusta. Siiri, mitä Siiri pippa haisee? Näistä Juhanin ja Siirin seikkailuista on tosi vaikea ottaa mitään selkoa, että mitä on oikeesti tapahtunut. Toi vessakasekin oli niin hemmetin hämmentävä. Ja sitten on kans tää keissi, missä Siirin vanhemmat tuli heittämään Sigma Ballsin pihalle, jolloin hänestä tulikin vain Juhani Blue Balls. En mä lähdetään mennäkään täältä. Syrjintää! Mä haluaisin tässä on syrjintätilanne. Poliisit hakee mut täältä apua. Mä haluan apua tänne näin. Tää on syrjintätilanne. Memua me ei saada nähdä. Täällä on Siirin äiti, Siirin vanhemmat. Syrjintätilanne, auttakaa meitä! Ne hälyttää poliisit, auttakaa meitä! Mä oon täällä livessä ja me ei päästy Siirille. Ne uhkaili mua poliisilla. Ne soitti poliisille, vaikka kenenkään terveys ei ollut vaarassa. Tästä tuli paskamaku suhun oikeesti. Se ei oo mun syy. Ei, en mä syytä sua. Eli siis jostain syystä Siirin vanhemmat päätti heittää Juhani Sigma Ballsin pihalle, ja sitten tää pizzajäbä tuli pelastaan sen. Ei mitään käryä, mitä oikeesti tapahtui, mutta
Näin siinä näytti tapahtuvan. Olenko tappanut, murhannut, lyönyt, raiskannut, varastanut? Miettikää sitä. No mutta Siiri ainakin kutsui Juhanin takaisin kahville, niin ei siinä nyt niin huonosti ole voinut käydä. Mä tuun hakee. Mä tuun sun luokse, sopiiko Siiri? Joo. Mä tuun hei. Keität kahvit vielä? Joo. Keität kahvit? Kuunnelkaa, Siiri haluu keittää kahvit, rikolliset! Mä oot vankilaan! Siiri haluu keittää kahvit, kuulitteks te? Mä tuun sinne, Siiri. Jos poliisi vie mut sieltä putkaan, niin poliisit lähtee vankilaan. Matku loppuu, kun mä lähden Siirille takaisin. Siiri sanoi, että mä tuun sinne ja keitetään kahvit. Te kuulitte sen! Siirille itsemääräämisoikeus! Rikolliset! Rikolliset! Tää on munkin reaktio, jos joku muija pyytää kahville. Juhani kierreskelee tässä toisessa, tässä penkillä nytte. Tää haisee kauhean. Luonnollista haju. Älkää ikinä aliarvioiko Juhania. Sillä Juhanilla on armeija veetejä. Juhani hysteria täällä, koska mä oon Sigma Balls! Tämä on ollut meidän katsauksemme Juhani Sigma Ballsin elämään. Juhania on syytetty vaikka minkämoisesta asiasta, ja Juhani ja Siiri kummatkin mätkii toisiaan välillä videolla, mutta kun ei mistään ole mitään suoranaista selkoa ja varmistettua tarinaa, niin mä en kommentoi asiaa, kun mä en tiedä asiasta yhtään mitään. Toivottavasti kuitenkin nautitte annoksesta Sigma Ballsia teidän naamalle. Meikäläinen kuitenkin lähtee nyt. Tilatkaa jos tilatututtaa, tykätkää jos tykätytyttää ja jos sulla on vieläkin tylsää tämän videon jälkeen, niin meitsi on upannut joku 1 000 000 shortsia, jossa on kaikkia hauskoja snappimuistoja vuosien varrelta. Muun muassa Arsi leikkimässä tulella, Santtu rageemassa ja muuta tommosta. Turpa kiinni. Turpa itekki. Älä ne kuulla! Älä ne kuulla täällä täältä! Nyt sä voi kuva. Wow, jehi! Ja jos tämmöset klipit ei kelpaa, niin mun kanavalta löytyy myös soittolista nimeltä Tekemistä pahan päivän varalle, johon mä oon koonnut hyviä videoita. Ei mulla muuta. Hyvästi. Vastata tähän. Joo taas. Juhani tuolla puhelimessa. Kato morjesta, lähetkö kahville? Sigma Balls, kuka siellä? Nyt saman tien sitten lähetään. Mä oon tässä kirpparipihassa, niin mä venaan sitten ja mennään sitten.